Vieläks meillä on ihmisiä, jotka haluaisi puheenvuoro? Pitää olla hyvä puhu. Asunta kaikille! Yleislakko! Joo, mä oon Jukka Keurulainen, ihan kohta 65-vuotias, mä oon ollut noin 5 vuotta sairaseläkkeellä ja ainakin toistaiseksi vielä saan tätä eläkkeensaajan asumista. Mulla on alle 1 000 euron tulot, siis yhteensä saan käteen alle 1 000 euron kuukaudessa ja jokainen ymmärtää, että siitä otetaan ton asumistuen vielä pois, niin siihen tulee 2500 lisää siis maksamaan. Ja nyt jo on laskuja sen verran, että ei meinaa sitä aina viimeisellä viikolla lainata ystäviltä. Ja mulla on kuitenkin sellaisia sairauksia, että mä en todennäköisesti täällä enää kohtaa heiju. Ilmeisesti on hallituksen tavoite, että tämmöisen luonnollisen poistuman kautta sitten kaikki hankalimmat tasaukset hoidetaan. Kiitos. Helpommista olisi varaa pitää tässä yhteiskunnassa huoli, jos kaikki kantaisi meidän maksukykynsä mukaan, veroja maksaisi tähän maahan. Pankkina sopii!